Terve taas pokerisivut. Täällä Report Asia, adminin EPT-muistelot. Nyt mennään sitten tonne Kiovan suuntaan ja siellä oli ilmeisesti niinku pulaa sekä suomalaisesta että sähköstä. Että muun muassa. Miten nyt tällaista pääsi käymään, ei muuta kuin ala vaan purkamaan taas vyyhtiä. Joo, siinähän oltiin elokuussa 2009 ja se oli kauden ensimmäinen turnaus sitten siellä ja sinne sitten lähdettiin oikein 2 miehen delegaatiolla, taas minä ja Häkkisen Olli mentiin ja kun päästiin sinne, niin ruvettiin sitten siinä ihmettelemään, että juman kautta, missä kaikki suomalaiset pelaajat on. No sitten pelattiin tietysti 1 A-päivää siinä ja huomattiin, että ei tullut yhtään suomalaista. Ja siellä oli paikalla sitten dealereista oli Jonna ja Tomi ja Risto, jotka nyt siihen aikaan kiersikin aika säännöllisesti EPT:llä ja sitten me. Ja keskusteltiin siinä sitten illalla, että no tuleekohan sitten toiselle päivälle joku ja arveltiin, että kyllä sieltä nyt varmaan sitten joku tulee. Sitten alettiin pelaa 1 B-päivää ja huomattiin, että jumakauta ei nytkään tullut ketään suomalaisia. Niin siinä kävi, että oltiin sitten raportoimassa turnauksesta, jossa ei ollut yhtään suomalaista pelaa. No niin. Onko tää sitten niinku se EPT-ketjujen lyhyin pokeritiedon ketju? No ei se nyt ihan hirveän lyhyt sit kuitenkaan ollut. Kyllä siinä oli ihan kohtuu paljon niinku asiaa, mutta lukijoita tietysti vähän puuttuu. Suomessa oli ihan helvetin hyvä ilma silloin vielä elokuussa ja lukijoista oli vähän pulaa, mutta siihen liittyen on sitten tämmönen pieni tarina taas että meillä oli silloin se Pokericom siinä sitten niin kuin tavallaan pokeritiedon sivulla ja sitten oli sovittu, että joku linkki laitetaan siihen allekirjoitukseen niin kuin pokeritiedosta sinne Pokericomiin ja mun ja Mongeronin piti sitä sitten niin kuin vahtia, että se linkki tulee sinne niin ja sitten siinä kävi niin, että se linkin laittaminen niin kuin se myöhästyi puoli tuntia. Ja rakas pomoni Mika Puro, hän veti tästä sit hirveät porot sieraimiin. No me niin kuin silloin jo siinä Varsova-kuviossa kerroin, niin se oli tullut selväksi, että me ei olla parhaat ystävät. Niin siinä sitten kävi, että hirveän väännön jälkeen niin tästä linkin asentamisen myöhästymisestä niin sitten tuomittiin niin kuin toverituomioistuimessa sakkoja. Maksettiin sitten siellä me silloin palkkaa niin tuomittiin sitten niin kuin joku palkan vähennys, joka mun osalta taisi olla 500 €. Niin, se oli kallis puolituntinen. Se oli kallis puolituntinen. Monessa paikassa niin 500 € pitää puolet tunnissa paljon. Vaikka kasinolla, niin ihan mukavaa, mutta tämä ei ollut niin kauhean mukavaa. Kyllä. Se oli niin kuin, sitten ehkä se viimeinen niitti niin kuin näihin niin kuin pokeritiedon perustajajäsenien ja Mikan välisten suhteiden niin kuin aikamoiseen niin kuin semmoiseen kärvähtämiseen. Että siitä ei sitten enää oikein niin kuin semmoista hyvää paluuta ollut ja sitten reilua vuotta myöhemminhän sitten Mika poistuikin kuvioista, kun pokeritieto ja pokerisivut yhdistyi, niin sen jälkeen Mika ei ole paljon näkynyt. Terkkuja vaan Mikalle, missä lieneekään. Alright. Ei mitään, katsotaan sitten seuraava osio, missä kärähtää sitten vissiin ihan jotain muuta. Ei muuta kuin pysykää foorumilla ja koittakaa pelata ja jos häviätte, niin aina voi perustaa blogia ja valittaa sinne.